Hola, hola. Haluaisitko oppia espanjaa, mutta et oikein tiedä mistä loittaa tai miten edetä? El apasionante mundo del español verkkokursseilla saat valmiin kokonaisuuden, jonka avulla voit opiskella espanjaa järjestelmällisesti ja omaan tahtiisi. Näytän nyt lyhyesti, mitä kurssit sisältävät. Jokainen kurssi koostuu 12 oppitunnista ja jokainen oppitunti sisältää erilaisia tapoja oppia ja harjoitella espanjaa. Voit aloittaa esimerkiksi lyhyellä kielioppivideolla, jossa uusi asia selitetään selkeästi. Sen jälkeen voit harjoitella uutta sanastoa ja käyttää siitä erilaisissa tehtävissä. Kursseilla harjoitellaan myös lukemista ja kuullun ymmärtämistä. Löydät tekstejä, äänitteitä ja erilaisia kuuntelutehtäviä. Tärkeä osa kursseja on harjoittelu. Jokaisella kurssilla on noin 70 tehtävää, joten voit harjoitella juuri oppimaasi ja tarkistaa heti, miten osasit. Kurssit sopivat hyvin myös lähikurssin rinnalle. Lähikurssilla voit harjoitella puhumista ja käyttää kieltä yhdessä muiden kanssa. Itsenäisellä kurssilla taas voit rauhassa syventää kielioppia ja sanastoa. Yhdessä nämä täydentävät toisiaan erinomaisesti. Olitpa sitten vasta aloittamassa espanjan opiskelua tai haluat jatkaa siitä, mihin olet jo päässyt. Löydät kurssisarjasta oman tasosi. Tutustu kursseihin verkkosivuillani ja aloita espanjan opiskelu omaan tahtiisi. Adios!